Tämä lisätalousarvioesitys, niin kuin varmasti tästä eteenpäin seuraavat pahimmillaan vuodet, vuosikymmenet, on kyllä hyvä muistutus meille kaikille siitä, kuinka vakavassa tilanteessa Suomi on. Ja on ilmiselvää, että veronkiristyksillä ja menoleikkauksilla ainoastaan me emme tästä suosta pääse ylös. Niitäkin tarvitaan, mutta ennen kaikkea kasvu-uudistuksia ja rakenteellisia uudistuksia. Ja tänään tuli merkittävä uutinen siitä, että eläkeuudistus on nyt menossa eteenpäin. Jos valtiovarainministeri pystyisi jonkun verran avaamaan sen vaikutusta meidän julkiseen talouteen, niin se olisi oikein tärkeää. Kiitos. Edustaja Östman. Arvoisa puhemies, ihmettelen tätä opposition argumentaatiotapaa, että välillä olette olleet sitä mieltä, että 6 miljardin sopeutusohjelma on liian iso, ja välillä te olette peräänkuuluttaneet, että hallituksen pitäisi ottaa vähemmän velkaa kuin me nyt otamme, ja nyt sitten kun lisätalousarvio tuodaan, niin te sanotte, että se on vaan tekninen. No tekninenhän se onkin. Se on sama se on aivan sama tilanne kuin että jos minun talossani olisi korjattavaa, mutta mä olisin ylivelkaantunut, enhän minä lähde ensimmäisenä sitten pankkiin ottamaan lisää lainaa, vaan minä hoidan ne tekniset korjaukset, mihin minä pystyn. Ja tämä hallituksen tehtävä on kääntää tämä velka taakka, jonka on syntynyt monien vuosien jälkeen, ja oikea tapa reagoida, kun puhuttiin reagoinnista, ei oikea tapa aina ole se, että lainataan lisää rahaa, vaan pitää etsiä muita toimia.